poltin vielä oikeeta norttiakin. Keskivahvaa ja vahvempaa sorttiakin. Lääkärissä nostivat metelin, kirjoittivat mulle sähköisen reseptin. Ting, ting, ens alkuun ihmettelin. Sähköt sain, sähköt tupakkaa. Sähköt vain en muuta tarvitsekaan. Poltan loppuun asti savukkeen. Mä silloin tällöin vaihdan sulakkeen. Käyttöohjeet oli kiinaksi ja venäjäksi. Muija luuli sitä kuusen kynttiläks. Sit mä laitoin sen myöksi lataukseen. Sain yhteyden sähkölaitokseen. Sen sähkö siirtyi ihmiseen. Sähköt sain, sähköt tupakkaan. Ei voimavirtaa onneks tarvitsekaan. Ja silloin tällöin vaihdan sulakkeen. Aamukahmilta en lähde ikään nortille, vaan mä menen lähimmälle USB-portille. Tuhkakuppikin jou tarjostikseen, voiko sähköt sais myös koskikseen. Sen sekä eturauhaseen tota noin. Sähköt sain, sähköt tupakkaan. Sähköt vain en mä muuta tarvitsekaan. Mä näet poltan loppuun asti savukkeen. Ja silloin tällöin mä vaihan sulakkeen. Tämä mulle kelepaa tämä tamperelainen nortti.